esittelen mun kavereita. Tossa nää. Tässä on Pertti, Jorma, Liisa, Minimuna. Eli tänään on tosi kivaa juttuja luvassa. Ja nyt me aloitetaan. Mä käyn tuolla yhdessä paikassa nopea. Mitä täällä? Nää kyllä kuolee. Kattokaa mitä mä löysin. Se piti tappaa se. Niitä maistuu. Hyvä. Mitäs tuolla? Kuka tuo? Ei, älä syö heitä. Ei, älä. Hei, nyt se turvakin. Munamies. Nukutettu hetkeksi. Sitä se kaveri. Mitäs täällä on? Tällainen. Mitä se nyt toi munamies tuolla? Seuraava. Joku tällainen. Niin. Siihen niin. Suklaa, onko sama? Vähän eri, melkein sama. Tai siis ihan sama. Täysin sama. Nyt, mikä täällä? Täällä oli tää. Äskeisessä oli tää. Seuraavaksi tää. Mitä lelu? Ei ollut lelu. Mä sen. Tehdään. Ei oo lelu. Tuohon aiempaan videoon, niin no mä oon nyt tosi surullinen, kun ne Jorma, Pertti ja Liisa ja Minimuna kuoli. Niin, no ei haittaa,